kyllähän ne ekat kerrat on ollut ihan kamalia, kun mä oon mennyt kisaamaan. Et, niin kuin vieläkin muistaa, että kun niin kuin paha olo fyysisesti oli sillä, että tämä kuulostaa just sitä, että miksi helvetissä joku tekee sitä tai menee sinne vapaaehtoisesti. Perustettiin Sigma Youth-toiminta siinä vaiheessa, niin se kaikki resurssit, mitä itsellä on, niin mä koen ja tein sen valinnan, että ne on fiksu laittaa siihen toiminnan kasvattamiseen. Se Tommi panostaa tosi paljon siihen. Niin se mahdollistaa sen, että jokainen yksilö pääsee vielä korkeammalle ja korkeammalle, koska tietysti se treenihuoneen taso silloin nousee. Et siellä on hyvin paljon samanhenkisiä ihmisiä samoilla tavoitteilla, niin nehän luo paljon sitä semmoista tietynlaista kulttuuria. Tulee niitä itsensä ylittämisiä, niin kyllähän se jo itsessään sitä itsetuntoa niin kuin nostattaa. Jos haluaa tuloksia, niin ei ne yhtäkkiä vaan ilmesty, vaan kyllä jokaisen tuloksen eteen on tehty aika paljon hommia.